kaunis keisari pitkästä aikaa, koska mulla oli kesäloma, niin mä en ehtinyt tehdä videoita, mutta nyt pelataan Robloxia. Ja mulla olisi täällä yksi peli, mitä mä haluaisin näyttää teille, joka on Flag Wars. Ja mä en ole näyttänyt Roblox-videota sen takia, koska mun tietokoneessa ei ole ollut ennen Robloxia. Nyt se on ladattu sillä kesäloman aikana, niin te pääsette myös näkemään Robloxia. Joo. Nyt on yhä noin kirjasuositukset on yhä tässä nyt. Niin aloitetaan tää vaan. Ok, mä oon pelannut tätä joskus ennen. Ai niin, ja nyt mulle. Hei. Näin se toimii. Noin, tuolla mä lyön. Setkis. Noin. Eli kakkonen. Noin. Kaivataan kuoppaa. Hei. Yksi. Se on meidän. Okei, mennään takas. Kaksi ja pam. Hei. Eteenpäin. Niin. Siellä näin. Yritetään nyt päästä. Noniin. Kaivaa. Kuinka kauan tässä kestää painaa? Et siellä se nyt kun näkyy. Jatketaan vaan kaivamista, kun päästään eli tulokseen. Hyppysää. Pitäisikö mennä ylöspäin? Mä en. Ehkä nyt vaan. Katsotaan miten ylhäällä on. Kiveä. Hei, siellä se näkyy. Nyt lippu. Niin, tänne. Hei, siellä näkyy tikkaat. Jes. Hei, siellä näkyy tunnelia. Okei. Ykkönen ihan varmuuden vuoksi. Vitsi, se tappaa mut. Siellä on minigun. Miten se tappaa minigun tyypän? Miten mä pystyn tappamaan minigun tyypän? Noniin. Tänne ja täältä. Se on hyvä. Jes. Ratin lippu. Oh. Tuppa tänne. Tuppa tänne. Tuppa tänne. Siitä. Kolme. Mut tapettiin. Ei hyvä. Niin, ykkönen. Mä oon valmis taisteleneen. Pystytkö sprintata onko shift? Ei. Onko sillä? Noniin. Tää! Oh! Joku tos ampuu. Hyvä. Esittikö? Hei. Ihan niinku niin olis meidän lippu. En mä tiedä, ehkä mä sekoilen vaan. Hei. Mistä nyt se mun? Onks täällä? Täällä on tyyppi kuollut. Hei. Täällä. Mitä? Tää? Just. Mä vaan yhtäkkiä kuolen. Ei kuolkaa. Flagi. Se on näin. Kaikki hyvin.
Tulos on. Me nähdään se. Sillä on flagi. Ka. Hello. Halo. Halo. Haja. Toi minikantippä. Onko se nyt yllä Robuxilla? Ei pystyykö mäkin ostaa? Missä store? Missä store? No, kun vaan se rekord taitaa olla. Oi! Se on siellä. Meni ylös. Onks nää mun äijät jossain? Saik! Tule! Odota! Oikeesti. Hae sinne flagiin. No siinä. Saatiin sitä kattua. Jes. Ei on pakko saada skoreja ennen kuin aika loppuu. Noniin. Mä en nyt niin. Ihan sairaan nopee. Hitsi. Jos mennään toista reittiin, ei kai se alat aseen valmiiksi. Se on varmuuden vuoksi. Saa tulla. Mä näin sen. Taitti. Ai. Noniin, se reload. No. Tuu tänne! Auts! Sairaan! OP. Tyyppä. Onko tossa on? Hei, ensin mä heitä pommi. Kutonen. Noniin. Mä voin heittää pommi. Noniin, missä se on? Ei. Jos täällä, se on täällä. Jossain. Täällä. Juokse. Joo varmaan heittää pommi. Heti kun siellä ampuu. Mä heittän sen. Onks enää täällä? Juu, enää täällä. Ai. Level uppi. Yes. Hei, down. Secret. Siis on. Löysis. Non ihan superärsyttävää. Otetaan miekka ihan varmuuden vuoksi. Noniin. Mä taidan itse asiassa. Mä menen maan kautta. Pitääkö mennä muuta maan kautta? Ei ainakaan. Tän tien mukaan. Sitten menen toisen peistin maan kautta. Noniin. Pitää. Juoksimissa pitää. Se on siis solapoikko. Se on täällä. Se meni. Et. Noniin. Et. Älä yritäkään. Se on tuolla. No ihan. Oh. Se on siellä. Se on siellä. Menee. Miekkiä. Meidän flagi on nyt vaarassa. Mihin se meni? Se on tuolla. Tai tuolla on ainakin sinistä. Sinistä flagi. Come on. Noniin. Ja se oli. Noniin. Mennään tonne hyökkäykseen. Lailalaa. Mikä toi oli? Onko siellä joku? Okei, siellä vaan toi. Okei. Noniin. Noniin kuoli, jes. Se kuoli. Ei! Mä melkein tapoin se.
Meidän pitää äkkiä saada yksi fragi. Tulee tasapeli. Niin. Ei saa hävitä. Nyt ei saa hävitä. Ainoa mitä ei saa nyt tehdä on hävitä. Pistetään tähän. Hei siinä 15, 14. Ei siellä näkyy 12, 10, 9, 8, 7. Tuolla 6. Itse miehitä. Itse. Kehittiin tänne. Ottas peräkin taas. Kyllä jo. Mä oon päässyt. Peräkin on toista. No voi. On enää ihan about minuutti. Tää on peli on ohi. Me ei enää pysytä. Siis. Tää peli on ohi. Mä siis pelaan nyt vaan tän pelin loppuun ja sit mä lopetan. La. Yes, tuossa. Come on. Ota tänne. Yes, come on. No niin, mä oon oikeesti ihan jos voitettu täällä. Ihan just. Voi. Verran. 30 pisati. Yeah. Okei. Kiitos, että katsoit videon. Muista laittaa tykkästä, tilaa kanavaa. Ja tän kirjoitustekstissä tänään on Paavali Pattinen vihaviimeinen koulupäivä. Ja eikö siinä kuvaa? Teisari sanoo hei hei ja moikka bla bla bla.